rallin kuhinaa Imatralle, aivan järjetön meininki. Yleensä ryntäys, täältä tulee kilpailijakaksikko Tikamäki, aivan kärkikamppailussa kiinni, katsotaanpas miten menee.
taas seuraamaan jännittyysnäytelmää, kun kaksikko Tikamäki tulee tällä kertaa Simpelen puolella aivan kärkikainassa. Edelleen ollaan kiinni. Katsotaanpas miten golfi tulee tuolta mutkan takaa. Työntämällä laittaa hinnan paikalle, eli kato, oot tehnyt väärästä paikassa, mikä hinnan ja ilman. Sä testasit niinku, että onko se varmaan kireellä? No se ei oo kireellä, kun se räplätti koko matkan vikat katkaata niinku vanha puimakoneen hinnan. Hyvä, että päästiin maaliin, että puolossa huomattiin, että jarrulevy on halki ja Stefan ei ollut ottanut varalevyä. Loppuun meni ihan hyvin ja tosi hieno reitti, kiitoksia järjestäjille. Kiitos, että olitte paikalla ja hienoa, että auto on kunnostunut tänne takaisin. Kyllä, vanhan rutiinin. Ei mitään, onnittelut. Mennään seuraavaan luokkaan. Ja todellakin se tekee kipeätä varmasti, kun siellä pyörähtää lasurihiina ja siinä pyörän välissä sormi. Sitä parannellaan nyt sitten ennen seuraavaa kilpailua ja näin.